Jumala on rauhaa kaikille. Ja alkanutta vuotta jatketaan sitten tästä eteenpäin. Alun perin, kun mä tätä puhetta siinä aloin valmistella, niin oli ihan eri alue mielessä, mutta sitten tuli mieleen, kun on ehtoolliskokous, että tämä asia sopii paremmin ehtoolliskokoukset. Mä olen kyllä tästä joskus puhunut vuosia sitten, mutta se vaan nousi nyt sitten uudestaan esille. Ja siinä muistuu sitten, kun on mieleen, kun Kaarlo Toivio oli jossain seurakunnassa pitämässä tilaisuutta ja se puhui kanssa siellä sitten semmoisen puheen, mitä se on aikaisemminkin puhunut. Niin sieltä yleisön joukosta joku sanoi, että me on kuultu tuo jo. Niin Toivio oli sanonut, että joo, mutta ei ole mennyt vielä perille. No, te saatte itse päättää, onko tämä mennyt perille, ja jos joku muistaa jotakin tästä, mitä mä nyt aion puhua. Mutta aiheena on itselle otsikoinut tämän liiton veri. Ja lähdetään sitten toisesta Mooseksen kirjasta sen luvusta 24. Siellä sanotaan näin, että jakeessa 8. Mooses otti veren, pirskotti sitä kansan päälle ja sanoi, tämä on liiton veri, se liiton, jonka Herra on tehnyt teidän kanssanne. Kaiken näiden sanojen mukaisesti. Ja sitten täältä ensimmäisen korintolaiskirjeen 11. luku, tämähän on tuttu paikka, että luetaan melkein joka ehtoolliskokouksessa, ellei tästä kohdasta, niin sitten tuolta evankeliumien lopusta. Täällä sanotaan näin, kun Jeesus sanoi, että samoin hän otti ateriaa jälkeen maljan ja sanoi, tämä malja on uusi liitto minun veressäni. Niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Raamatussa puhutaan paljonkin liitosta. Ja se, kun liitto solmittiin, niin siihen liittyy aina veri. Lähes aina veri, ja siellä on puhutaan jo sieltä Noovan, kun Noova uhrasi uhrin, niin siinäkin tulee esille se veri, vaikka ei sitä sen paremmin siellä sanota, mutta kuitenkin sitten sanotaan, että Jumala tunsi suloisen tuoksun, kun se uhri uhratti. Ja teki liiton Noovan kanssa, ettei koskaan enää koko maailmaa hukuteta veden alle. Ja se merkki oli sitten se kaari pilvessä. Ja ihmisten keskinäiset liitotkin, niin useimmiten sekin sitten vahvistettiin verellä. No mä nyt en siihen sen enempätä puutu. Siihen oli jostain mä luin semmoisen, mikä ei sisälly Raamattuun, mutta ihmiset, kun keskenään sopivat jostakin asiasta, tekivät liiton, niin haavoittivat kättä molemmat ja sitten annettiin kättä päälle, niin veri sevoittuu keskenään. Tätä ei Raamatussa kyllä ole, mutta jossain on näinkin tehty. Veri on kaiken elollisen olennon elinehto. Jos veri puuttuu, niin jokainen elävä niin kuolee. Niin ihmisen kuin eläimen ja
Kaikki, mikä elää, niin niissä on veri. Ja se on ehto, että elämä jatkuu. Ja siellä sanotaan, siellä on kolmas Mooseksen kirja, 17. luku ja 11. jae, siinä sanotaan, että veressä on näet lihan sielu. Ja minä olen antanut teille veren tuottamaan alttarilla sovituksen teidän sielunne. Veri tuottaa sovituksen, koska siinä on sielu. Ja siinä on sitten huomautus tai elämä. Siis veressä on elämä. Ja eikä verta saanut syötä. Siellä oli kova tuomio sitten, jos joku söi verta sen Mooseksen kirjassa. Mutta ja myöskin sitten apostolien teossa on, kun ne pohtivat sitä kysymystä, kun oli niitä, jotka vaativat Mooseksen lain noudattamista, niin kaikkien pakanoidenkin, että niiden täytyy noudattaa Mooseksen lakia, ympäri leikata itsensä. Mutta siellä sitten, kun ne päättivät, niin siinä sanotaan, että Pyhä Henki ja me olemme tulleet tähän päätökseen, että teidän pakanoiden päälle ei tule asettaa muuta, mutta kuin nämä välttämättömät. Ja siinä oli verensyönti ja haureis ja mitä siinä sitten olikin. No nykyään sitten sitä selitetään, että se oli siihen aikaan, kun seurakunnassa oli juutalaisia ja pakanoita ja niiden keskinäinen ristiriita, että sillä sitten se tasoitettiin se ristiriita. Mutta sehän oli jo Nooan aikana, että verta ei saanut syötä. No, jokainen tekee niin kuin tekee. Siis Jumala antoi Nooalle jo määräyksen, että siellä sanotaan 9. luku 1. Mooseksen kirjaa, että kaikki mikä liikkuu ja elää, olkoon teille syötäväksi. Samoin kuin olen antanut teille viheriät kasvit, minä annan teille kaikki eläimet. Älkää kuitenkaan syökö lihaa, jossa se sielu, sen veri on. Mutta mennään nyt siihen liiton vereen. Ja Mooseksen toisessa luvussa, mistä minä sen alkujakeen luin, niin siellä tämä 24. luku, siinä heti alussakin sanotaan, että Herra sanoi Moosekselle, nouse Herran luo sinä ja Aaron, Nadab, Abihu ja 70 Israelin vanhinta, kumartakaa kasvoillenne maahan olla senne vielä etäällä. Sitten Mooses lähestyköön yksinään Herraa, mutta muut älkööt tulko lähelle ja kansa älköön nousko vuorelle hänen kanssaan. Ja sitten sanotaan, että Mooses palasi kertomaan kaiken kansalle Herran sanan, kaikki hänen säätöksensä. Silloin kansa vastasi yhteen ääneen, kaikki mitä Herra on puhunut, me teemme. Sitten Mooses kirjoitti muistiin kaikki Herran sanat. Seuraavana aamuna hän nousi varhain ja rakensi alttarin vuoren juurelle ja pystytti 12 patsasta Israelin 12 heimon mukaan. Ja sitten siellä nuoret miehet käskettiin uhraamaan härkiä ja yhteisuhria Herralle. Niin sitten sanotaan,
Mooses otti puolet uhrieläinten verestä ja pani sen maljoihin. Toisen puolin hän pirskotti alttarille. Sitten hän otti liiton kirjan, luki sen kansalle. Israelaiset sanoivat, me noudatamme ja tottelemme, mitä Herra on puhunut. Mooses otti veren, pirskotti sitä kansan päälle ja sanoi, tämä on liiton veri, se veri, sen liiton, jonka Herra on tehnyt teidän kanssanne kaikkien näiden sanojen mukaisesti. Jos olitte tarkat, mitä tässä luettiin, niin Mooses otti ne veret ja pisti kahteen osaan sen. Toinen malja, niin se pirskutettiin alttarille ja toinen kansan päälle. Eli Jumala oli osallinen siitä, mikä pistettiin alttarille, ja kansa siitä, mikä kansan päälle pistettiin. No, tästä sitten vähän myöhemmin enemmän. Mutta mitä kansa vastasi tähän, kun siitä liitosta puhuttiin? Kaiken, mitä Herra on puhunut, me teemme. No, sen jälkeen sitten, kun tämä toimitus oli suoritettu, niin Herra sanoi Moosekselle, nouse minun luokseni vuorelle ja odota siellä, niin minä annan sinulle kivitaulut sekä lain ja käskyt, jotka minä olen kirjoittanut opetettavaksi kansalle. Ja tässä sitten puhutaan useampi luku, kuinka Mooses siellä vuorella oli ja se sai sieltä siellä sitten ilmestysmajan rakennusohjeet hyvin yksityiskohtaisesti. Ja sitten lopuksi sai sen kivitaulut, jonka Jumala oli tehnyt, joka oli kiveen kirjoitettu se lain kirjain. Ei kestänyt kuin 40 päivää, 40 yötä, niin Israelin kansa rikkoi jo tämän liiton. Ihmisen on tosi vaikea pitää liittoa. Tosi vaikea Herra toteuttaa sitä, mitä hän lupaa. Helppo on luvata kaiken näköistä, mutta sitten totella sitä, mitä hän lupaa, niin ei se olekaan sitten enää niin yksinkertaista. Siellä kun sitä uhrattiin, hebrealaiskirje kirjoittaa tästä uhrista hyvinkin yksityiskohtaisesti. Jos ei tätä hebrealaiskirjettä olisi Raamatussa, niin Raamatusta puuttuisi paljon. Tämä on aika mielenkiintoinen tämä hebrealaiskirje. Kirjeen, kun siihen pääsee paremmin syventymään. Siellä 9. luvussa sanotaan 20. jae. Tässä kuvataan sitä juuri, kun Mooses vihmoi sitä kansan päälle. Siellä sanotaan näin, että tämä on se liiton veri, jonka Jumala on teille säätänyt.
Samoin hän vihmoi verellä myös ilmestysmajan ja kaikki Jumalan palvelukseen kuuluvat esineet. Lain mukaan melkein kaikki puhdistetaan verellä, eikä anteeksi antoa ole ilman veren vuotatusta. Anteeksi antoa ei ole ilman veren vuotatusta, näin tässä sanottiin. Se vanhan liiton aikana, niin siellä oli jatkuvasti niitä uhria ja ihminen kyllä sai anteeksi syntinsä siinä, mutta se ei poistanut sitä syntiä ennen kuin Jeesus tuli. Se ei poistunut Jumalan edestä synti. Mutta anteeksi annon he saivat siinä. Oli tuleva joskus, niille oli lupaus annettu, että on tuleva joskus, joka poistaa kaiken synnin, koko maailman synnin. Ja jos se olisi poistanut, niin hebrealaiskirje kirjoittaja sanoo 10. luku ja toinen jae ja sitten 4. jakeeseen. Eikö näitä uhreja olisi lakattu uhraamasta, jos niillä, jotka Jumalan palvelevat, jo kerran puhdistettua olisi enää ollut mitään syntejä tunnolla. Mutta uhreissa on jokavuotinen muistutus synneistä. Mahdotonta on, että härkäen ja pukkien veri voi ottaa pois syntejä. Se oli ihan täysin mahdoton, että se ottaisi pois synnit. Ne synnit jäivät Jumalan eteen, vaikka ihmiset saivat sen synnin anteeksi. Mutta se ei poistanut sitä syntiä. Ja sitten siinä sanotaan, siksi Kristus sanoo maailmaan tullessaan, uhria ja lahjaa sinä et tahtonut, mutta ruumiin sinä minulle valmistit. Polttouhria ja syntiuhriin sinä et mieltynyt. Silloin minä sanoin, katso minä tulen, kirjakäärään on minusta kirjoitettu, tekemään sinun tahtosi, Jumala. Jeesus, kun tuli, niin hän sanoi, tässä sanotaan näin, että kirjakääröön on kirjoitettu näin. Ja nyt Jeesuksessa se kaikki toteutui. Ja Jumala oli luvannut, että tulee sellainen henkilö, joka ottaa pois maailman synnin. Tulee uusi liitto. Siellä Jeremia 31 ja 31 jae. Niin siellä sanotaan sen, että minä teen uuden liiton. Kun hän sanoo, että tekee uuden liiton, niin se vanha sitten väistyy pois. Siinä puhutaan pitemmästikin siinä, mutta mä nyt en sen paremmin lue. Sama asia on Hesekiel 11 ja 19 ja eteenpäin. Mutta sitten mennään tähän uuteen liittoon. Siellä kun Johannes Kastaja näkee Jeesuksen, Johanneksen evankeliumin 1. luku 29 jae sanotaan näin. Seuraavana päivänä Johannes näki Jeesuksen tulevan luokseen ja sanoi,
Katso Jumalan karitsa, joka ottaa pois maailman synnin. Johannes tunsi hänet, että tämä nyt tässä on se, joka ottaa pois maailman synnin, koko maailman synnin. Se koskee myös vanhan liiton syntejä. Aina sieltä Aatamista sinne viimeiseen ihmiseen, joka tämän maan päällä on, niin kaikki ne synnit, mitä on tehty, niin Jeesus otti ne pois. Ne ei ole enää Jumalan edessä. Mutta nyt meille ihmisille jää valinnan, että hyväksymme me kuin tämän. Jumala on valmistanut kaiken valmiiksi, mutta hyväksymmekö me ihmiset tämän sitten? Meillä on siis valinta hyväksyä tai hylätä. Ei ole sitä välimuotoa siinä. Hebrealaiskirjeen 2. luku ja 14. jae sanotaan, että koska siis lapsilla on lihaa ja veri, myös hän tuli niistä samalla tavalla osalliseksi, jotta hän kuoleman kautta kukistaisi sen, jolla on kuolema vallassa, nimittäin paholainen. Hän oli ihminen aivan samanlainen kuin kuka tahansa ihminen. Niin, että sitä ei erottanut, että kuka hän sitten oikein on. Kun siellä sanotaan, että hän tuli omiensa luokse ja hänen omansa eivät ottaneet häntä vastaan, eivät tunteneet sitä, kuka hän on. Mutta Johannes tunsi hänet, kun hänelle oli ilmoitettu, että se, joka päälle sinä näet hengen tuleva, hän on se. Ja Johannes sanoikin, että katso Jumalan karitsa, joka pois ottaa maailman synnin. Ja sitten tämä korinttolaiskirjeen kohta, ensimmäinen korinttolaiskirjeen yksitoistas luku. Tämä on varmasti monelle tuttu Raamatun kohta. Kun siinä sanotaan, että samoin 24. jae, kiitti Jumalaa, mursi leivän ja sanoi, tämä on minun ruumiini, joka teidän edestänne annetaan. Annetaan teidän puolestanne, tehkää tämä minun muistokseni. Samoin hän otti aterian jälkeen maljan ja sanoi, tämä malja on uusi liitto minun veressäni. Niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Sillä niin usein kuin te syötte tätä leipää ja juotte tästä maljasta, te julistatte Herran kuolemaa siihen asti, kun hän tulee. Nyt tämä, kun vanhassa liitossa se veri vuotatettiin ensiksi alttarille, sitten kansan päälle virskotettiin. Niin nyt luetaan täällä ensimmäisen korintolaiskirjeen 10. luvusta. 16. jae sanotaan näin. Eikö siunauksen malja, jonka me siunaamme, ole osallisuus Kristuksen vereen?
Eikö leipä, jonka me murramme, ole osallisuus Kristuksen ruumiiseen? Ja siellä oli, mä hukkasin sen paikan, kun joka tapauksessa siinä sanottiin näin, että katsokaa luonnollista Israelia. Eikö ne, jotka Jumalan palvelusta suorittavat, niin syövät siitä uhrista, joka alttarille annetaan. Eli alttarille annettu, siellä annettu Jumalalle ja sitten ihmiselle. Mutta nyt tässä Jeesuksesta, kun sanotaan, niin tämä on minun vereni, minun ruumiini, minun vereni. Me olemme suoraan osallisesti Jumalasta. Emme ole enää alttarin kautta. Eikö se ole valtava asia? Meillä on uusi liitto. Me olemme suoraan osalliset hänestä. Hebrealaiskirjan 9. luvussa 11 ja 12 jäi sanota, että mutta Kristus ilmestyy tulevan hyvä ylimmäinen pappi, suuremman ja täydellisemmän majan kautta, joka ei ole käsillä tehty ja joka ei ole tätä luomakuntaa. Hän meni ei pukkien eikä mullikoiden veren kautta, vaan oman verensä kautta kerta kaikkiaan kaikkein pyhimpään ja sai aikaan iankaikkisen lunastuksen. Se Jeesuksen veri, se sai aikaan iankaikkisen lunastuksen, kun hän meni sinne kaikkein pyhimpään. Ylimmäinen pappi vanhassa liitossa niin kerran vuodessa meni sinne kaikkein pyhimpää, ja hänellä oli vierasta verta mukanaan. Miten uhrieläinten verta, ja se sovitti kansan synnin ja sen papin omankin synnin, mutta se ei poistanut sitä syntiä ennen kuin Kristuksesta Jeesuksesta, kun hän tuli, niin hän sai aikaan iankaikkisen lunastuksen. Sitä ei pukkien eikä härkyjen veri saanut aikaa, vaan Jeesuksen kallis veri. Ja teilleen siinä 9. lukuun hebrealaiskirjettä 25. ja 6. jäi sanotaan, että eikä hän mennyt uhratakseen itseään monta kertaa, niin kuin ylimmäinen pappi kerran menee kerran vuodessa kaikkein pyhimpään mukanaan vierasta verta. Muutoin hänen olisi pitänyt kärsiä monta kertaa maailman perustamisesta asti, mutta nyt hän on ilmestynyt vain kerran maailman aikojen lopulla, poistaakseen synnin uhraamalla itsensä. Nyt kun katselemme sitä vanhaa testamenttia, vanhaa liittoa, niin Jumala teki siellä ihmisen kanssa tämän liiton, ja se liitto ei todellakaan kestänyt kuin 40 päivää, kun siellä jo tehtiin kultainen vasikka ja sille uhrattiin sitten. Mutta nyt kun Jeesus teki liiton, niin toinen korintolaiskirje, 5. luku ja 19. jae. Siellä sanotaan näin, että sillä Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa, eikä lukenut ihmisille heidän rikkomuksiaan. Ja hän uskoi meille sovituksen sanaan.
Huomaatte nyt tässä, että Jumala oli Kristuksessa ja he keskenään teki tämän liiton. Ja nyt ihminen ei voi rikkoa tätä liittoa. Se on ja pysyy iankaikkisesti tämä liitto. Mutta ihmisen osuudeksi ei jää mitään muuta kuin, että hyväksyä tämä liitto tai hylätä. Ja voi sitä ihmistä, joka sen hylkää. Siellä vanhassa liitossahan se liitto tehtiin ihmisen ja Jumalan välillä. Ja sen takia se onkin heikko. Ei ihminen pystynyt toteuttamaan sitä, mitä Jumala oli laissa määrännyt. Mutta nyt sitten uudessa liitossa se laki, otetaan se muuten se Jeremian kirjan. Täällä sanotaan näin, että katso, päivät tulevat, sanoo Herra, jolloin minä teen Israelin heimon ja Juutan heimon kanssa uuden liiton. En sellaista liittoa kuin se, joka tein heidän isien kanssa silloin, kun tartuin heidän kätensä ja vein heidät pois Egyptistä. Se liiton he rikkoivat, vaikka minä olin ottanut heidät omaksi, sanoo Herra. Mutta se liitto, jonka minä tein Israelin huoneen kanssa tulevina päivinä, sanoo Herra, on tällainen. Minä panen opetuksen heidän sisimpäänsä, kirjoitan sen heidän sydämiinsä, niin minä olen heidän Jumalansa ja he ovat minun kansani. Se opetus, vanhempi käännös sanoi, että lakiini. Minä panen lakiini teidän sydämeen. Niin sitä ei ole kirjoitettu enää kiveen, niin kuin se vanhassa liitossa kirjoitettiin kiveen, niihin laintauluihin. Nyt se on kirjoitettu meidän sydämeemme. Ja sitä liittoa, minkä poika teki isän kanssa, niin sitä ei ihminen voi rikkoa. Se on ainoastaan, että hyväksyy tai hylkää. Tuon veren merkityksestä vielä joku sana. Siellä sanotaan hebrealaiskirjeen 9. luvussa 13.14 ja näin. Jos kerran pukkien ja härkäen veri ja hiehon tuhka saastaa sen päälle vihmottuna pyhittää ulkoiseen puhtauteen, kuinka paljon ennemmin Kristuksen veri, hänen, joka iankaikkisen hengen kautta uhrasi itsensä viattomana Jumalalle, puhdistaa meidän oman tuntomme kuolleista teosta palvelemaan elävää Jumalaa. Siellä oli vanhassa liitossa niitä uhrimenoja ja monennäköisiä seremonioita, jotka puhdistivat ulkonaiseen puhtauteen, että he voivat sitten osallistua näihin Jumalan palveluksiin. Mutta nyt Kristuksen veri, kuinka paljon ennemmin hänen verensä puhdistaa meidän sisimpämme palvelemaan elävää Jumalaa. Ja vaikka meille tulee lankeemuksia, niin kuin ihmisenä tulee. Ei ole semmoista ihmistä, jolloin ei joskus tulee lankeemusta. Niin meillä on puolustaja isän luona. Ja siellä sanotaan Johanneksen
Johanneksen kirjeessä, ensimmäisessä kirjeessä, siinä ensimmäisessä luvussa. 9. jae sanotaan, että jos me tunnustamme syntimme, niin Jumala, joka on uskollinen ja vanhurskas, antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meitä kaikesta vääryydestä. Ja edelleen siinä vähän aikaisemmin 7. jae sanotaan, että mutta jos me vaellamme valossa niin kuin hän on valossa, meillä on yhteys keskenään ja Jeesuksen, hänen poikansa veri puhdistaa meitä kaikesta synnistä. Mitä tähän sanotaan? Sanotaan aamme ja halleluja. Kiitos Jumalaa. Ja edelleen hebrealaiskirjeessä. 10. luku ja 19. jae, siinä sanotaan, että olen tähän omalle muistilapulle oikein mustalla kirjoittanut tämän. Näin, että meillä on siis, veljet, rohkea luottamus siihen, että Jeesuksen veren kautta meillä on pääsy kaikkein pyhimpään. Ja vain hänen verensä kautta. Ei ole muuta tietä meille kenellekään annettu muuta kuin, että Jeesukseen uskomalla, hänen verensä kautta meillä on päässyt sinne kaikkein pyhimpään. Sinne, minne Raimo on jo mennyt. Mulla viime yönä takaa aamulla, kun Mirja oli lähettänyt testiviestin, niin multa meinasi päästä itku siinä, kun mä sen luin. Me olemme vielä matkalla täällä, mutta meillä on varma pääsy sinne Jeesuksen veren kautta. Ja vain hänen verensä kautta. Ja kerran kun se lukematon joukko siellä taivaassa on, niin siellä sanotaan ilmestyskirja 7. luku 14. ja että kun sitä ennen Johannekselta kysyttiin, että ketä tämä joukko on, niin Johannes sanoi, että sinä sen tiedät. Tässä 14. jae sanotaan näin, että minä vastasin hänelle, Herra, sinä sen tiedät. Hän sanoi minulle, nämä ovat ne, jotka tulevat siitä suuresta ahdistuksesta. He ovat pesseet vaatteensa ja valkaisseet ne karitsan verellä. Vain karitsan veressä on valkaisu meidän synneistämme. Ja ne vaatteet, se vanhurskauden vaate, mikä me saamme, se on verellä ostettu. Ja sitten hebrealaiskirjeen 10. luku. Siellä on varoituksen sana. 10. luku ja 26. jae. Jos me tahallamme jatkamme synnin tekemistä, päästyämme tuntemaan totuuteen, ei ole enää uhria meidän syntiemme tähden. Kun olemme ottaneet Jeesuksen vastaan, niin jos me vielä tahallaamme teemme, ei se sitä merkitse, että me lankeamme. Meillä on anteeksi antamus hänen veressään. Mutta tieten tahtoen, jos sitä teemme, mutta
Nyt täytyy olla varovainen tästä sanomaan kenestäkään, että sinulla ei ole enää pääsyä. Sillä mistä minä tietän ja mistä sinä tiedät kenenkään asioita? Jumala yksin tietää, että kenellä on vielä mahdollisuus päästä anteeksi antamukseen. Ihmisten silmissä me voimme nähdä ja kokeakin sillä, että tuolla ihmisellä ei ole enää mitään mahdollisuutta, mutta ei se ole meitä hallunnossamme. Se on aina yksin Jumalan asia, että mitenkä kellekin sitten käy. Mutta Jeesuksen veressä, siinä on voima. Siinä on puhdistus. Ja Pietari kirjoittaa tästä ensimmäisen kirjeen, ensimmäisen luvun 18 ja 19 jae. Tiedättehän, että teitä ei ole lunastettu isiltä perimästänne turhasta vaelluksesta katoaisella aarteella, hopealla tai kullalla, vaan Kristuksen niin kuin virheettömän ja tahrattoman karitsan kalliilla verellä. Se veri on todella kallis, siihen ei riittänyt mitkään tämän maailman aarreet. Vaikka kaikki maailman kullat ja hopeat koottaisiin yhteen, niin ei sillä ole mitään arvoa siihen sinun ja minun sielun lunastukseen. Se ei riitä, vaan siihen tarvittiin Kristuksen kallis veri. Aamen.